onko puoskarilaki hyvä vai huono asia? Vai kenties lääketeollisuuden salaliitto? Puoskarilain on tarkoitus säädellä uskomushoitoja. Ja mä en itse usko mihinkään uskomushoitoihin, eli terveydenhoidon larppaukseen. Ja mä lasken näihin esimerkiksi homeopatian, akupunktion ja life coachit. Ja näissä on paljon samaa. Homeopaatti uskoo veden voimaan, life coachi uskoo netistä saadun koulutuksen voimaan. Puoskarilaki tarvitaan, mutta ei niistä syistä kuin uskomme. Mun ensimmäinen ajatus oli se, että tässä suojellaan ihmisiä kusetukselta ja rahan hukalta. Kyse ei ole siitä. Ja vaikka mä en usko uskomushoitoihin, niin mä annan niille silti mahdollisuuden. Miksi? Koska mä oon tyhmä. Tai kuten uskomushoidoissa sanotaan, mun chakrat oli tosi auki. Mä menin terveysmessuille ja haastoin itseäni siellä menemään tämmöiseen energiahoitoon. Mä en tiedä, miten se toimii. Mä kävelen sinne, siellä on hoitaja. Hän kysyy, että onko mulla joku paikka kipeänä. Mä sanoin, että olkapää. Hoitaja laittaa käden mun olkapäälle. Ja mä ajattelin, että se tutkii, että onko siinä olkapäässä jotain vialla. Niin ei. Tämä oli se hoito. Ja kuulemma, jos maksaa 20 enemmän, niin hän ei edes kosketta. 20 vielä siihen päälle, niin hän voi tehdä sen hoidon etänä kotoa. Kätevää. No, siinä mä seison vaivaantuneena. Hoitaja pitää olkapäällä kättä ja sit se kysyy, tuntuuko paremmalta? Niin mitä mä sanon? Joo. Energiahoito. Huhhuh, mitä paskaa. Tästä huolimatta tuli päivä, kun mä innostun hieman uskomushoidosta. Mä avauduin tästä energiahoitokokemuksesta mun kaverille, haukuin kaikki mahdolliset uskomushoidot ja hän sanoi, että Antti, sä oot itse asiassa väärässä. On uskomushoitoja, jotka toimii. Esimerkiksi akupunkti oli tieteellisesti todistettu, että se rentouttaa. Ja mun on pakko myöntää, mä olin väärässä. Ja nyt mä tiedän vielä, miksi se toimii. Kävin kokeilemassa akupunktiota. Mä menin tämmöisen akupunktiopaikkaan. Ja voi kertoa, että se ei ole mikään terveystalon kliininen vastaanotto. Se oli enemmänkin semmoinen joogastudion ja kidutuskammion sekoitus. Mä kävelen sinne sisään. Ilmas leijailee savua, toivottavasti suitsukkeista. Kävelen kohti sitä hoitopaikkaa, niin siellä on huone, missä lämmitettiin kiviä. Miksi? En tiedä. Korvissa soi panhuilumusiikki, vaikka siellä ei soitettu edes mitään musiikkia. Mä menen sinne akupunktiohuoneeseen, tai ei se ollut huone, se oli kankaalla rajattu nurkka. Menen siihen hierontapöydälle, ja tää hoitaja tulee paikalle ja alkaa laittaa neuloja mun selkään. Mä vielä pelkään neuloja. Näitä neuloja on paljon, niitä on ainakin 100. Ja sit se sanoo, että noni, nyt oot vaan paikalla ja rentoudu. Oh, paikalla ja rentoudu. Miten mä voin rentoutua, jos pitää olla paikallaan? Ainoat paikat, missä pitää olla paikallaan, on hammaslääkäri, kirurgi ja parturi. Kaikissa, jos liikkuu, menee jotain isosti pieleen. Oo paikalla ja rentoudu kuulosti tässä tilanteessa mun korviin siltä, että oo paikallaan tai sä kuolet. Aika juoksee. Tuntuu, että ainakin 2 tuntia mennyt. Mä katson kelloa 15 minuuttia. No, sit loppujen lopuksi se hoitaja vihdoin tulee sinne. Se kokeilee niitä neuloja. Sanoo, että hei, nyt on kypsyysaste oikea. Ja ottaa ne neulat pois. Ja sit se kysyy, tuntuuks paremmalta? No oli pakko sanoa, että no tuntuu. Akuutti kuoleman pelko on poissa. Jos tää on hoidon määritelmä, niin yhtä lailla me voidaan kutsua montaa muuta asiaa hoidoiksi. Esimerkiksi hiilillä kävelyä. Sitä, että saa turpaan samalla kun kuuntelee tauskia. Tai kuten tauskia avioliitossa saa turpaan, kun ei kuuntele tauskia. Kaikissa näissä hoidon jälkeen on parempi olla kuin itse hoidon aikana. Ja mä tiedän, että ton tauskivitsin aikana tuntuu ehkä vähän pahalta. Mut nyt tuntuu taas paremmalta, kun se ohi. Eiks niin? Tää oli vähän niinku vitsien akupunktio. Ja on olemassa yksi syy, minkä takia mä en haluais puoskarilakia. Koska mä haluaisin olla semmonen hoitaja, joka parantaa näitä uskomushoitajia. Ai, uskot vyöhyketerapiaa. Kokeillaan suhun tämmöstä vyöterapiaa. Piestään samalla susta toi rokotekriittisyys pois. Aa, mennäks lyödä mua? Ei tää on lyömistä, tää on vyppäystä. Vähän niinku kuppaus, mut vyöllä. Pitkäaikainen kotimainen kasvatusmetodi. Mutta vaikka akupunktio toimiikin, niin suurin osa uskomushoidosta on huijausta. Suomessa Valvira valvoo terveydenhuollon ammattilaisten toimintaa, mutta kukaan ei valvo uskomushoitajien toimintaa tai heidän terveysväitteitään. Ja suurin osa uskomushoitajien terveysväitteistä ei perustu mihinkään, saati sitten tieteeseen. Tarvitsemme puoskarilain, jonka idea on valvoa ja säädellä uskomushoitajien toimintaa, eikä missään nimessä kieltää toimivia hoitoja, kuten akupunktiota.
Puoskarilaki on vähän niin kuin mikroaaltouunin ohjekirja, jossa lukee, älä laita kissaa mikroon. Valitettavasti sillekin ohjeelle on tarvetta. Samoin tarvitsemme tahon, joka kertoo, että ei, olkapääsi ei parane, jos joku pitää siinä kättä päällä. Mene ja allekirjoita puoskarilaki. Linkki on tuossa alla. Äläkä tee sitä itsestäkin, sä oot fiksu, sä et sitä tarvi, vaan tee se meidän muiden tyhmempien takia.